No päivää. Päivää. Mitenkäs täällä voidaan? Kohta näin. Joo. Mehän aina halataan. Niinhän sitä tehdään. No niin. Ootko sä kuunnellut musiikkia tänne? On. No niin. Koko päivä. Mä joutuin aina miten. Niin. Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa. Joo. Surullisen tarinan, jolla ei ole vertoa. Ihan joo. Joo. Katoppa, näyttääkö tämä tutulle? Näetkö sä tuo? Kannanpa, että kalli. Jos täytätte mun lasini, tahdon kertoa. Se on laulu merirosvosta, ruumenimeltä. Asiakkaan luoksen mentäessä on pakko oikeastaan unohtaa muu maailma. Että nyt ollaan hänen kanssa ja kuunnellaan häntä. Ja silloin ei kyllä ajatella vielä seuraavaa asiakasta. Asiakaskäyntejä on sen työvuoron aikana 15, 25, jopa 30. Keskimääräinen aika asiakkaan luona on oikeastaan se 15 minuuttia. Pesupäivä tai pesuhetki on sitten se 3 varttia. Mitäpäs tänne Ainolle? Ootko käynyt nyt ulupoilee? No kävin postiin hakemassa tuossa. Joo, siellä on ihana ilma. No sehän tulee talvi. Niin, näinpä. Ootko enemmän talvi- vai kesäihmisiä? No enää paljon mikään. No, oottahan te vaikka ja mitä. Hyvä, mutta minä jätän sinut jatkamaan neulomista. Ei niin, totta. Kyllä, olipa hyvä, kun sanoit, laitetaan räpsyttimet kuntoon. Ja toinen. Noin. Kiitos. No niin, ja nyt sitten kyynelehditään hetki. Päivää. Onko päivä mennyt mukavasti? Aivan mukavasti. Onko siellä meidän orava ystävät käynyt tänne? On käynyt monta kertaa. No niin. Jos oravat on ruokailu, niin onko Maiju? On. Hyvä. Lähdetkö käymään vessassa? Hä? Niin, että lähdetkö käymään vessassa? No mennään vaan. No niin. Sitten vielä vähän. Hyvä. Napaa oven kiinni, niin saat rauhassa istahtaa. Okay. Joskus olen kokenut jopa häpeää sanoa, että olen lähihoitaja. Monesti sanotaan, että raha ei ratkaise, mutta kyllä arvostusta niin aika paljon rahallakin määritellään, niin kyllähän se palkkakin sen jo kertoo. Että. Hyvä. Ja lähtee pois. Hyvä, kävikö kipiä? Minäkin olen taistellut sitä vastaan, että pääsisin pois siitä häpeän tunteesta. Korkeampi. Olen oppinut kyllä arvostamaan omaa ammattitaitoa ja toivoisin, että kaikki lähihoitajat oppivat. Sitä vaan olen miettinyt, että miten ennen ihmisen pärjäskö ei ollut tämmöisiä kotisairaanhoitoja. Niin. Nehän oli tuolla vanhaan aikoihin nurkissa. Sitten vielä turvapainike. Mennäänkö tuo? Mm.
Mitenkäs se on nukuttanut? No hyvinhän se on nukuttanut. Eikö sitä sanota, että se on kuin rahaa pankkiin laittaisi, kun nuori mies nukkuu? Joo, niin ne sanoo, minä pääsin vähän yli-ikäiseksi. Niinkö meinat? Joo. Eikä semmoista olekaan kuin yli-ikä? Kyllä se mulla jo on, kun se on 90 vuotta. Niin justi. Käydäänkö me Huussin puolella? Tekeekö mieli? Ajattelin ihan niitä pesuja. Ei muuta kuin pöksyt jalkaan ja uusi päivä alkaa. Joo, se on jo alkanut. Niinhän se on. Monetako oot jo herännyt? En minä tiedä, onko minä kylkiä kääntänyt tietenkin jonkun kerran, vaan en muista niin kuin mitään. Joo. Minä olen melko huono muisti. No niin, ei muuta kuin aamupalalle. Ei tarvi mennä nyt sinne. Joo. Käydäänkö me yhdessä? Käymme yhdessä aina. No, Eva tuli hyvää pätkä. Eikä tullut. Olli, minä autan. 1, 2, 3. Hyvä. Mennään ei tuon. Sun tarttunut vesipessiä, minä pesen illalla. Aha, sitten vaan pöntölle istuu. Elysiä kattoo niin nätiistä. Joo niin, se. Meillä on niin hyvät välit. Teillä on. Kauanko avioliittoa on kestänyt? 62 vuotta. No niin. Mm. Se on ehkä meillä luonteet käy sillä lailla. Oliko joo. Tämä mihin? Joo, mä olen. Mutta asioista pitää pystyä keskustelemaan ja olla eri mieltäkin, jos on näin. Ja niin. Tai ei mitään rähinöitä. Elikkä siinä on ne pitkä avioliiton ne salaisuudet. Ne on. Pitää olla semmoinen oikeudenmukainen ja kyllä. Suvaitsevainen. Kaikki me ollaan ihmisiä niin, ja taustoihin ja katsomatta. Niin on ja kaikissa meissä on vika. Ei sitä alta puolustella yhtään. Minä olen kauhean äkäinen. No. Voi kiitoksia hirveästi. Ei mitään. Toivotaan nyt, että tämä yhteistyö meille jatkuu. Totta kai jatkuu, kyllä. Että saattaa lisää väkiä, lisää käsiä. Mm. Toivotaan näin. Niin se on. No hyvää päivää. Päivää, päivää. Mitäs tänne? Mitäpä tänne, yksinäisyyttä. Niin justiin. Eikö lapset ole käynyt? Anteeksi, Satuhan on no käynyt niin tänne. Hyvä. Mäpä hain sinulle lääkkeet. Jaa, me otetaan jotakin pillereitä. Minäpä tuon tämän Porschen täältä. Joo. Vai onko tämä Ferrari? Porsche vai Ferrari? Kummalla pääsee lujempaa. No en osaa sanoa kyllä. Joo. Eini, onko käsivarressa mitään? Tämä on siellä. Uh-huh. Tämä minä vaan halusin tarkistaa tätä ranteesta. Eikö mennyt lääke alas? Meni. Hyvä. No niin. Mutta me nähdään taas, kun nokka näkyy. Onko kaikki hyvin? Kyllä, kyllä. Niin. Hyvä. Hiihoi. Tämän viikon aikana teen viimeisen työvuoron kuntapuolelle ja sen jälkeen siirryn yksityiselle puolelle tekemään työtäni. Kyllä se, kun on perhettä ja taloja ja muuta, niin kyllä se raha ratkaisi. No niin, juotavaa täällä onkin sinulla. Hyvä. No niin, ei muuta kuin hyviä öitä. Samoin. Nähdään taas. Jeps.
Heippa! Heippa! Eikä se ole kipiä paikka. Joo. Nyt kun tuota lunta on tullut, niin minä voin lakaista sinulle nuo portaat tuosta lähtiessäni. Joo. Ei kylmät ainakaan on nämä jalat. Ei, joo. Noi. Jokainen lähihoitaja on äärettömän tärkeä. On. Ilman meitä niin ei välttämättä päästä sieltä vuoteesta ylös. Joo. Nyt pääsee jatkaa sitä mandariinin syöntiä. Joo. Hyvä. Sinä pärjäät täällä. Joo. Ja sinähän tiedät, mitä tehdään, jos tuntuu pahalta tai jotakin ongelmaa tulla. Niin. Painat sitten rohkeasti nappia, eikö vaan? Mä pistän ovet lukkoon, niin ei tuu mörköjä. Ei tuu mörköjä. Hyvä. Joo. Tehdään näin. Joo. Hei hei! Hei.